Kotka. Mulle tuntematon kaupunki. Aika usein mä kyllä käytän, sanotaan, että mä oon ajanut tuosta ohi monta kertaa, mutta en itse kaupunkiin ole sitten kauhean montaa kertaa osunut. Ja nyt tälleen kun on talvista Kotkaa katselee, niin täällähän on todella kaunista. Merenranta on todella nätti. Ja aina kun tulee tällaiseen uuteen paikkaan, niin totta kai jännittää se, että mulla on ihan täysin uudet näyttelijät tuossa muovailun vahana ja miten ensinnäkin heidän kanssaan lähdetään sitten työstämään näitä askeleita. Ja hyvin on kyllä mut ottanut vastaan täällä, että hymyilleen ja nauraen mennään ja pyritään sitä kautta sitten saamaan paras irti myöskin heidän omista sitten taidoistaan. Taitavia ihmisiä, innokkaita, heittäytyjiä ja myöskin nälkäisiä, haluavat oppia ja myöskin sitten ottavat niin kuin mun opit aika hyvin kyllä vastaan, että ei meillä ole vielä minkäänlaisia vastoinkäymisiä tässä vaiheessa ollut.